mais tu sais, c'est trop dur.
set de cocuy, ¿no? Okay. Thank you.
Ja. Yeah, I'm
naislentäjä. Oh. Wow. Eka kertaa naislentäjän kyydissä. Olisi kyllä hauska, kun on molemmat perämies sekä kapteeni naisessa vielä CA-nainen, niin sitten on miehenä ihan vähemmistössä. Joo, se on nykyaikaa. Joo, joskus ihan sellaisia kokonaiskeisiäkin. Joo.